Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Niin kuin äsken puhuttiin live-lähetyksessä, niin nyt alkaa taas roast. Tällä kertaa mulla on vieraana Vincitin toimitusjohtaja Tomi Pienimäki. Hyvää huomenta päivää. Huomenta, huomenta. Kuten on tullut tällä viikolla tutuksi, niin johtuen meidän koodarin hyvin ansaitusta lomasta joudun itse laittamaan nämä lähetykset meidän sivuille. Mutta ei anneta sen tähän häiritä ja introisin tämän konseptin vielä kuulijoille, joille tämä ei ole tuttu. Tosiaan ollaan tässä Tominkaan ainakin noin puoli tuntia piinapenkissä vielä, ei hiki valu pahemmin, mutta saa esittää liven aikana kysymyksiä. Meillä analyytikko ruotsalainen toimiston toisessa päässä, jonka selkä näkyy itse asiassa kamerassa, vaaleansininen paita tuo kaukana, niin hän katsoo mulle niitä sekä meidän live-chatista inderes.fi että Facebookista. Saa heittää siis kaikkea, mitä vaan teidän mieleen tulee. Mä laitan tämän ihan just pyöriin meidän sivuille, sen jälkeen voidaan startata. Miten Tomi, sun aamu alkaa? No mikä siinä, mun aamu alkaa aina niin, että mä käyn viemässä koirat ulos sitten ihan samalla rutiinilla tänäänkin. Ja kun ei vettä sanaa, niin se on paljon mukavampaa kuin silloin, kun vettä sanaa. Siinä on puolensa. Monta koiraa sulla? No vaimokkeella on kolme määrä koiraa. Että niitä, kolme määrä koiraa? Niitä okay. On siellä vielä sitten. Mä ajattelin, että aloittaisi silleen, että esittelisit itsesi yleisölle ihan alkuun. Ja sen jälkeen käydään läpi Vincitin yleisesti yhtiön, jotta saadaan yleisö tähän mukaan. Ja sen jälkeen mä alan esittämään täältä poraavia kysymyksiä ja sitten kans mitä yleisö heittelee. Mutta haluatko itse kertoa ensin vähän taustaa, että miten päädyt Vincitille töihin? Joo, tosiaan Pienemään Tomi olen ja Jyväskylästä kotoisin ja koko ikäni IT-hommia tehnyt. Aloitin tietohallintopäällikkönä Jyväskylässä. Jyväskylässä semmoisessa kuin Sigmatic Oy-nimisessä firmassa. Okay. Ja se oli nyt enemmän sattumaa, mulla ei ollut mitään semmoista nyt ambitioita päästä IT-hommiin, että hyvin sellainen klassinen tarina, että ajauduin vaan sille. Niin, ja näitä nyt on sitten tullut tehtyä. Eli mä oon nyt paljon enemmän ollut tuolla niin kuin asiakaspuolella, eli olin Hakmanin tietohallintojohtajana viitisen vuotta. Sitten olin Postin tietohallintojohtajana viitisen vuotta. Ja tosiaan suurimman osan urasta mä oon ollut täällä niin kuin asiakkaan puolella. Ja Vincitille sitten päädyin sitten sitä kautta. Minä vuonna olet Vincitillä? Mä oon nyt ollut pari vuotta vähän reilu. Okei. Mä ajattelin ihan ensimmäiseksi, niin aloitetaan niin, että Vincit on aika kuuluisa. Vincit oli meidän yksi luetuimpia raportteja silloin, kun listauduitte pörssiin marraskuussa. Mutta me voitaisiin aloittaa silti silleen, että pitchaisit Vincitin yhtiönä ja sijoituskeissinä ihan alkuun mulle sekä yleisölle. Niin mitä Vincit tekee ja miksi Vincit olisi hyvä sijoituskohde? No, Vincit on siis IT-palveluyhtiö. Meillä on kolme bisnestä. Palvelumuotoilu, ohjelmistokehitys ja jatkuvat palvelut. Eli meidän palveluportfolio on sitä kautta kohtuu laaja ja me tarjoamme sen, missä me poikkeamme semmoista sanotaan nyt tyypillisistä IT-yhtiöistä ja kai nyt voi sanoa, että lähes kaikista IT-yhtiöistä, niin me lupaamme asiakkaalle 100% asiakastyytyväisyystakuun. 100%? 100% tyytyväisyystakuun ja se on niin kuin, tällä toimialalla se on aika kova lupaus. Ja me firma on perustettu 2007 Tampereella. Tampereella, se näkyy vahvasti. Lähtöisin ja sitä emme mitenkään ole hävennyt tuoda esiin. Ehdottomasti. Ja tällä hetkellä toimitaan siis Tampereella, Helsingissä ja Palo Altossa Jenkkeissä. Ja sitten meillä on pieni office Savonlinnassa, missä me tehdään helppari tuotetaan sieltä. Joo. Miten tuosta 100% asiakastyytyväisyydestä, oletteko kertaakaan joutunut syömään sananne sen suhteen vai onko ollut kaikki asiat 100% tyytyväisiä? Joo, no siis toki olemme joskus joutuneet rahakin takaisin maksamaan sen takia, mutta ei tietenkään, niin kuin bisnesmalli ei tietenkään nyt kestäisi sitä, että jos sen olisi hyvin niin kuin toistuvaa. Että toki niin kuin muutamia semmoisia keissejä on, mutta ei tietenkään niin kuin monia. Ja totta kai se juju siinä on, että se ajaa meidät niin kuin tiiviisti yhteistyöhön asiakkaan kanssa. Ja sitä kautta sit se, eli se on nyt vähän sellainen niin kuin yhtälö, että se pakottaa meidät olemaan hyvin tiiviissä yhteistyössä asiakkaan kanssa. Ja sitä kautta, siis, että jos nyt IT-projekteja nyt ajattelee, niin,
niin se, aika harvoin se nyt niin kuin ihan oikeasti menee niin, että se kämmäys, että jos se menee pieleen, niin että se kämmäys on tapahtunut puhtaasti toimittajalla tai se on puhtaasti asiakkaalta. Yleensä se on sellainen niin kuin yhteistyön tulos. Kommunikaatio vielä tapahtuu se matkan varrella. Niin. Mä oon sitten tosta kysynyt, että miten kontrolloit tai varmistatte sen, että se menee pieleen, mutta nyt projekteja siis hinkataan niin pitkään, että ne varmasti onnistuu. No, en voi sanoa, että niitä hinkataan pitkään, vaan voi sanoa, että niitä niin kuin tehdään tosiaan tiiviissä yhteistyössä. Ja sitä kautta tämä on vähän tämmöinen, niin kuin sanotaan nyt muista yhteyksistä tuttu varhaisen puuttumisen malli. Että Okay. Jos se homma niin kuin lähtee menee pieleen, niin mitä niin kuin nopeammin siihen puututaan, niin sitä tehokkaampaa se on. Ja se on niin kuin siinä se avainjuttu. Että sitten jos tehdään pitkä projekti, ja sitten vasta siinä niin kuin sanotaan niin kuin loppuvaiheessa ruvetaan ihmettelemään, että tämä meni pieleen, niin sitten se on niin kuin myöhäistä. Että se on aivan, että sitten niin kuin on niin kuin jo on niin housut kasteltu niin sanotusti. Niin. Mitä vähän tähän liittyen, niin mä haluaisin kuulla omin sanoin, mitä te teette paremmin kuin muut ja miksi te teette paremmin kuin muut? No, eihän meidän niin kuin siis bisneksessä sinänsä ja meidän tekemisissä, niin siinä ei nyt ehkä sinänsä ole mitään uniikkia. Se on enemmänkin kysymys on siitä, että miten me tehdään. Ja meidän toimintamalli, niin se on varmasti hyvin uniikki. Ja se, miten me tehdään. Ja, meillä nyt, ja ehkä sitten meidän niin kuin strategia on myös uniikki. Eli meidän strategia on hyvin simppeli, että me panostamme siihen, että meillä on huomenna tyytyväisimmät asiakkaat ja tyytyväisimmät työntekijät kuin tänään. Ja sitten tämä niin kuin toinen uniikki asia on toimintamalli, eli meillä on erittäin vahvasti itseohjautuvuuteen pohjautuva toimintamalli. Ja ne on nyt mun mielestä ne kaksi olennaista niin kuin erottajaa, jos meitä vertaa sitten moniin muihin. Joo. Mä itse asiassa puhutaan ihan kohta vähän tuosta teidän työkulttuurista. Se on ollut paljon mediassa esillä, koska se on ainakin toistaiseksi vielä todella poikkeava ja muut ei sitä suoraan kai kopioineetkaan. Tää haluan vielä muistuttaa yleisöä, että saa tosiaan esittää kysymyksiä meille tässä liven aikana. Poimitaan niitä täältä Facebookista jatkuvasti, niin antaa tulla vaan. Mutta nyt mä haluaisin puhua hetken aikaa tämän työkulttuurista ja sen jälkeen niin mennään enemmän tuohon bisnespuoleen. Mutta et paljon on tullut kiitosta. Teillä ihmiset ei ole minkäännäköistä hierarkiaa. Teillä on toimitusjohtaja ja sitten niinku muut, mutta ei varsinaisesti johtajia siinä välissä kauheasti. No joo, me ollaan tosiaan hyvin itseohjautuva kulttuuri ja se on semmoinen pitkällisen evoluution tulos, että se ei ole mitenkään nyt yhtäkkiä syntynyt. Ja me hyvin avoimesti siitä kerromme. Joo. Ja se ei tosiaankaan ole meille mikään salaisuus. Me käymme sitä, vaikka nyt tänään meidän HR-Johanna on Skotlannissa itse asiassa tämmöinen tieteellinen konferenssi, missä nyt sitten esitellään meidän tällainen LAAS-malli. Eli LAAS on Leadership as a Service. Ja me lanseerattiin se joskus viime kesänä niin kuin puhtaasti omaan käyttöön. Ja sitten siinä on käynyt niin, että sitten Johanna ja toki muutkin on käynyt siitä nyt sitten kertomassa asiakkaille ja erilaisissa tilaisuuksissa. Ja sitten siihen tulee niin paljon kysyntää asiakkaalta, että nyt olemme sitten tuotteistaneet sen niin kuin palveluksi. Okei, että tulee toinen bisneshaara tästä johtamisesta. Miten on paljon puhuttu IT-yhtiöillä, että tällä hetkellä markkinatilanne on tosi vahva, että kysyntää piisaa. Ongelma on ennemminkin siinä, että saadaanko rekryttyä hyviä osaajia. Auttaako tämä teidän ainutlaatuinen työkulttuuri rekrymään hyviä osaajia? Joo, toki. Eli se on tietenkin just niin kuin sanoit, niin markkinassa, että se nyt on mikään salaisuus, että markkinassa mun mielestä tällä hetkellä kisataan niin kuin enemmän tekijöistä kuin asiakkaista. Joo. Siis totta kai asiakkaistakin nyt kisataan, mutta kuitenkin se niin kuin oikeasti se peli ratkeaa siinä, että sä saat houkuteltua kaikki parhaat tekijät. Ja sen takia me ollaan tietenkin nyt satsattu sitten tähän työntekijän tyytyväisyyspuoleen niin kuin erityisesti juuri tästä yksinkertaisesta syystä. Okay. Ja sitten se johtamismalli on niin kuin osa sitä tietysti. Joo. Miten meillä on tullut kysymys, että onko tämä tämmöinen niin kuin IT-human loppuhuipennuksen sirkus on käytetty sanaa, että tavallaan kaikilla on tosi kivaa töissä, saa tehdä näin mä oon ymmärtänyt, mitä haluaa, palkkaan saa vaikuttaa itse tosi paljon. Teillä on silti samaan aikaan alan kovimpia kannattavuuksia, mutta onko tässä joku, tämä kuulostaa vaan, että teillä on tosi kivaa ja te teette parasta tulosta. Ei siinä, että olisi mikään suomalainen kommentti, että se on väärin, vaan että miten tämä on niin kuin mahdollista? Onko tässä joku koira haudattuna? No ei tässä mitään niin kuin salaisuutta ole. Siis se kaikki lähtee nyt nimenomaan siitä strategiasta, että me keskitymme tyytyväisiä asiakkaisiin ja tyytyväisiin työntekijöihin. Ja nimenomaan tarkoittaa sitä, että se on meillä se ainut ja olennainen, niin kuin, tai nämä kaksi asiaa on nyt ne ainoat ja olennaiset asiat. Ja se toki
välillisesti siitä seuraa tietysti taas yksi olennainen tekijä tämän kannattavuuden taustalla, siis nimenomaan se, että me keskitymme olennaisiin asioihin. Okay. Ja toinen olennainen tekijä on sitten nimenomaan tämä toimintamalli, siis itse ohjelma toimintamalli, koska siitähän taas välillisesti seuraa, että meidän kustannusrakenne on hyvin niin kuin kevyt. Ja koska siis semmoista ohjaamastruktuuria ei niin kuin käytännössä ole. Ja sitä kautta se, eli kaikki sitä kautta se niin kuin tulee. No sitten. Joo. Eli tavallaan siis turhaa löysää olevat esimiehet on poistettu organisaatiosta, niin siinä varmaan säästää jo. Niin, no se on niin kuin olennainen tekijä. Ja, ja sitten jos ajattelee niin kuin ylipäätään nyt sitä niin kuin kulttuuria, niin se on nyt rakennettu kokonaisen itseohjautuvuuden varaan. Ja sitten taas yksi ehkä semmoinen, minkälainen niin kuin mielikuva helposti just tuo, niin kuin tässä kysymyksessäkin oli, että on nyt jotenkin tämmöistä, että kaikilla on kivaa ja niin edelleen. Niin joo, totta kai me siihen tyytyväisyyteen satsataan, mutta oikeasti se tyytyväisyys tulee niin kuin siitä, että meillä on tarjota mielekkäitä ja haastavia hommia. Ja me olemme organisaationa erittäin tämmöinen niin kuin suoritusorientoitunut ja sitä kautta sitten totta kai se seuraa, tai siitä seuraa sitten niin kuin hyviä niin kuin tuloksia niin asiakkaan suuntaan kuin muutenkin. Ja että se, niin kuin se työtyytyväisyys, niin se ei tule siitä, että meillä on niin kuin ilmaiset kokikset tai me pelataan kaiken päivät pleikkaa. Niin totta kai me nyt pidetään niin kuin hauskaakin välillä, mutta siis kuitenkin se... Okei, eli tätä se vapautta seuraa vastuu. Niin, no niin, se on nyt ihan, sanotaan nyt varmaan nyt jostain roomalaisista ajoista lähtien niin kuin tämmöinen perusperiaate, niin ihan se sama pätee meillekin. Teettekö te tyylisiä projekteja? Mitä jos teille tulee joku maailman tyylisin asiakas, jolloin, niin suostuuko teidän koodarit tekemään mitään? No, skipaatteko te se jollekin siilille tai muuta? No, kyllä me yritetään välttää näitä tyylisiä projekteja. Oikeasti siinä on ihan siis semmoinen niin kuin pointti, että me asiakkaan kanssa, niin kuin silloin kun me käymme tätä keskustelua ennen projektia asiakkaan kanssa, niin sitten me hyvin avoimesti sanomme, jos se projekti on semmoinen, että se ei niin kuin meidän mielestä sovi meille, tai että me tiedämme, että me emme löydä siihen niin kuin motivoituneita tekijöitä, koska sitten se on taas asia, mikä tietysti on taas yksi tekijä sen asiakastyytyväisyyden takana. Et sitten kun me tehdään semmoisia projekteja, joita meidän jengi tykkää tehdä, niin sitten tietysti he ovat motivoituneita ja se takuu varmasti näkyy sitten siinä asiakastyytyväisyydessä. Onko Vinsit pulassa tulevaisuudessa, kun jäljellä on vaan tyylisiä projekteja tällä logiikalla? No, mä nyt tiedä, en pitäisi nyt ihan kauhean suurena riskinä, että maailmassa käy niin, että on jäljellä vain tylsiä projekteja. Et ehkä enemmänkin käy niin päin, että sitten semmoiset niin kuin tylsät rutiininomaiset asiat, niin ne todennäköisesti automatisoituu. Aivan, niin sä oot aina pidetty ne jäännät sitten. Niin aina on tietysti, niin kuin, niin, juuri näin, niin sitten, että sanotaan nyt, että jos me nyt ollaan jotain niin kuin riskiä analysoitu, niin tuo nyt ei ole ihan vielä niin kuin osunut riskilistalle. Se ei ole teidän riskihallinnan ykköskysymykseen no siis. No. Haluaisin, totta kai henkilöstö on tosi keskiössä siis IT-alalla, että sen takia näistä on tärkeä puhua. Teillä muun muassa asiakkuusjohtaja avautui burnoutista viime marraskuussa, ja hän yksi syy, mikä oli mainittu haastattelussa, että on niin vapaata työtä, että hän ei osannut hallita. Näkyykö teillä organisaatiossa ongelmia sit pikemminkin tällä puolella, että se on niin vapaa se työ, että ihmiset ei osaa hallita sitä omaa työtaakkaa esimerkiksi? No ei se nyt mikään laimittainen ongelma ole, mutta on se totta, että nimenomaan just niin kuin tuossa sanoit, että se niin kuin vastuu ja vapaus, niin se menee käsi kädessä. Ja sen takia sitten meidän niin kuin rekryissä, niin me toki haemme niin kuin teknisiä kompetensseja, mutta sitten me yhtä lailla haemme sitä, että ihminen niin kuin sopii tähän kulttuuriin ja nimenomaan kokee tällaisen kulttuurin niin kuin positiivisena asiana. Et sitten niin kuin varmaan niin kuin voisin kuvitella nyt, en ole nyt tästä nyt mitään suurempaa nyt tutkimusta tehnyt, mutta voisi kuvitella, että jos ihmiseltä kysytään, niin ihminen lähtökohtaisesti on sitä mieltä, että hän haluaa olla niin kuin vapaa ja autonomiaa ja kaikkea tällaista. Mutta sitten kuitenkin... Kahden tällä länsimaisia oletuksia. Sitten vaan on niin, että on ihmisiä, jotka sitten kuitenkin kaipaa sellaista, niin kuin, että joku tekee päätöksiä ja niin edelleen. Ja se on niin kuin asia, mitä me yritämme sitten siinä rekryvaiheessa selvittää, että ihminen aidosti niin kuin, kokee tällaisen toimintamallin niin kuin, positiivisena. Ehdottomasti. Miten täältä on tullut ihan kriittinen kysyntö, että Vincentin hallinto on aikamoinen himmeli. Tämä en tiedä, voiko sanoa nyt himmeli, kun teillä ei
ikään kuin O-hallinto oikeastaan, niin se kannattavuus on tullut kyllä kuitenkin alaspäin, jos katsoo vaikka 5 vuoden takaa, että teillä on ollut paljon korkeampi kannattavuus, niin onko teillä tämmöisellä nykymallilla niin kuin mahdollisuuskaan palata siihen edeltävään kannattavuustason, sanotaan ennen kuin listaudutte tuonne First Northiin? No, mä nyt ensinnäkään nyt vähän pikkusen vaikea nyt nähdä, että meidän niin kuin hallintomalli on nyt jotenkin himmeli. Että kun hallintomalli on niin hassu muotoilu käy, kun teillä ei ole sitä hallintoa melkein. Kevyt. Että ja eihän meillä nyt siis kannattavuus, ei sitä nyt huonoksi voi sanoa. Joo. Ja tietysti se nyt on niin kuin, joo, se on niin kuin välillä vaihdellut, välillä on ollut niin kuin erittäinkin niin kuin kannattavia vuosia, joo, jotka on nyt varmaan sitten ollut niin kuin erilaisten asioiden yhteen sattumana tai summana niin kuin poikkeuksellisesti kannattavia. Mutta ei nyt ole näköpiiristä, että meidän kannattavuus nyt olisi mitenkään niin kuin trendinomaisesti heikkenemässä. Okei. Okay. Eli jos olisin sijoittaja Vincitissä, niin en olisi huolestunut siitä, että teidän kannattavuus tulee alaspäin, vaikka te kasvatte hirveällä vauhdilla. No, me ei tietenkään niin kuin nyt tiedät, niin me emme ole meidän niin kuin tulevaisuudesta nyt lähteneet suurimmin ennustamaan sen enempää niin kuin kannattavuutta kuin liikevaihtoa. Okay. En tässä nyt lähde sitä nyt suurimmin nyt ennustamaan tässäkään tietenkään. Kun Vincit laajenee, niin luuleeko, että te onnistutte säilyttämään tämän ainutlaatuisen työkulttuurin? Että voiko olla skenaario, missä olet sinä toimitusjohtajana ja sanotaan vaikka 1000 työntekijää ja ei mitään ohjausta siellä? Pystyykö tämä laajenemaan ihan loputtomasti tämä malli? No, nythän me ollaan tehty tätä niin, että tämä on tämmöinen, mä olen käyttänyt koko ajan vertausta, että tämä on tämmöinen niin solumainen. Okei. Okay. Ja no, terroristisolu on tässä nyt ehkä vähän huono vertaus, mutta tämä niin kuin malli on nyt vähän samankaltainen kuin tämmöisessä, niin kuin, en ole terroristiorganisaatiossa ikinä nyt töissä ollut, mutta, okay, mutta siis kuitenkin tämä perustuu tämmöisiin niin kuin hyvin pitkälle niin kuin itsenäisiin soluihin. Ja nyt vaikkapa, nyt me tässä just ollaan avaamassa Turkuun uutta toimistoa, ja siitä tulee nyt sitten yksi tämmöinen solu. Ja totta kai sitten siinä on niin kuin samoja näitä niin kuin kulttuurielementtejä, mitä meillä on niin kuin muuallakin, mutta sitten yhtä lailla siellä on niin kuin vapausasteita. Et meillä on tälläkin hetkellä niin kuin Helsingin toimiston kulttuuri on, niin kuin, no siinä on paljon samaa kuin Tampereella, mutta sitten siinä on paljon kyllä niin kuin eroavaisuuksiakin. Aivan. Että mä niin kuin silleen näen, että se on, ja sitten me ollaan kuitenkin iät ajat sitten ohitettu se piste, että kaikki tuntevat toisensa. Että se tavallaan se yksi niin kuin happotesti on ajat sitten jo ohitettu. Niin. Okei. Okay. Mutta sä uskot tämmöiseen hajautettuun malliin, missä tavallaan nämä solut johtaa itse itseään, ja sitä kautta saadaan paras lopputulos. Joo, no ei se nyt, jos ajattelee tämmöisiä niin kuin äärimmäisyyksiä, että jos tämä meidän malli on niin kuin tämän kaltainen, ja sitten jotain tämmöisiä nyt niin kuin isoja jenkkiyhtiöitä, joita johdetaan taas erittäin niin kuin vahvasti niin kuin prosessin kautta, niin eihän se niin kuin tavallaan, että hyvään lopputulokseen voi päästä niin kuin eri tavoin. Ja tämä on nyt se malli, mihin me uskomme. Niin. Toi on virkistävää suomalaisessa insinöörimaisemassa, että joku puhuu ei-prosesseista. Puhutaan niin vähän vaihtoehtoinen malli, kun prosessissa puhutaan aina niin valtavasti. Sitten mä puhutaan vähän teidän listautumisesta ja Javerdellistä hetken aikaa. Ja haluan taas tähän väliin muistaa tosiaan yleisölle, että saa esittää sieltä kysymyksiä. Mulla on täällä valtavan hyvä patteristo jo etukäteen teiltä kerättynä, mutta saa heittää lisää, jos tässä herää kysymyksiä lähetyksen aikana. Mutta eka listautumisesta, niin ettekö te olisi voinut listautua ihan hyvin tätä Javerdellia? Tuolla teitte tämän fuusion ennen sitä, niin ihmisten ajatuksena oli se, että saatte jonkun kriittisen kokoluokan, mutta olisiko se onnistunut ilman sitä? Joo, ei näillä asioilla nyt sinänsä ollut mitään yhteyttä. Että se minkä takia nyt tämä fuusio silloin aikanaan, ja sitähän nyt on siis jo 2 vuotta aikaa, että se nyt on mikään ihan uusi asia, niin syy miksi se tehtiin, niin tai oli oikeastaan 2 syytä. Yksi oli se, että haluttiin laajentaa palveluportfolioita lähinnä nyt asiakkaiden toivomuksesta, ja toinenkin syy liittyy asiakkaisiin, eli asiakkaiden toivomuksesta halusimme myös tämän niin kuin jatkuva palvelu. Eli me oltiin aikaisemmin puhtaasti niin kuin ohjelmistokehitys projektibisneksessä, ja sitten meiltä puuttui sit se projektin jälkeinen ylläpito. Okay. Ja sitä mukaan nyt sitten, kun firman koko on kasvanut, niin sitten me ollaan menty tietysti niin kuin pykälää kriittisempiin, tai siis asiakkaalle bisneskriittisempiin järjestelmiin tyypillisesti, ja sitä mukaan sitten se vaade siihen niin kuin ylläpitoon, eli että sen projektin jälkeen pitää olla ylläpitoa, ja sitten ääritapauksessa tarkoittaa niin kuin 24/7 tuki. Niin semmoista kompetenssia meillä ei ollut, ja sen takia nyt sitten niin kuin tämän fuusion kautta sitä sitten hankittiin. Eli tämä on noussut tavallaan reaktiivisesti asiakkaiden tarpeista,
mikä tietysti kuulostaa teidän niin kuin tavoitteiden kannalta ihan se, kun asiakastyytyväisyys ohjaa teidän toimintaa tosi paljon. Niin, niin yllättäen näillä on yhteys. Yllättävän kyllä näillä on yhteys. Tämä ei ollut niin kuin sattumaa sinänsä. Joo. Onko nämä sitten näkynyt, nämä toivotut, tuota, mitä täällä on haluttu, niin onko ollut tyytyväisemmät asiakkaat? Onko tämä mahdollistanut sitten tavallaan? Joo, no siis se on juuri se, tota, että nyt meillä on tarjota sitten se ylläpitojuttu. Ja joo, kyllähän se nyt tietenkin nyt meidän luvusta näkee, että ihan tyytyväisiä nyt olemme olleet. Tyytyväisiä ollaan. Tota, mutta te ette enää avaa käytännössä Javedin lukuja, mutta sillä kannattavuushan on lähes jo samalla tasolla kuin tällä NS muulla Vincitillä, niin tota, tavallaan eikö se heikentänyt kuitenkin kokonaisuuden sit kannattavuutta? No me ei olla siis niin kuin näitä segmenttiraportointiin menty ja niin kuin tiedät, niin muutenkin me ollaan nyt oltu aika niukkoja nyt tämän niin kuin tulevaisuuden ennustamisen suhteen ja me nyt taas kerran joudun tästä toistaa, että me keskitymme tähän niin kuin asiakastyytyväisyyteen ja sitten nämä tämmöiset niin kuin raportointiasiat, että mun on niin kuin vaikea nähdä, että me niillä parannettaisiin nyt sitten, tai että ne jotenkin merkittävästi nyt auttaisi meitä niin kuin tässä strategian toteuttamisessa. Joo. Puhutaan tuosta ennustamisesta tai ohjeistuksen antamisesta. Mä oon kysynyt ihan just sitä ennen vielä yksi juttu listautumisesta. Että onko itse listautuminen tuottanut toivottua tulosta, että onko teidät otettu vakavammin sen isojen asiakkaiden parissa nyt listautumisen jälkeen? Joo, ja se oikeastaan voi sanoa, että se alkoi jo niin kuin ennen listautumista ja juurikin siksi, että me oltiin hyvin avoimia nyt sen listautumisen. Eli me kerrottiin, että tulemme listautumaan jo hyvin hyvissä ajoin ja sitä kautta me, niin kuin sanoisin melkein jo niin, että me saimme niin kuin se, niin kuin hyötyjä siitä listautumisesta jo ennen varsinaista listautumista. Ja se, mitä me nyt haettiin, niin me haettiin niin kuin tunnettuutta, uskottavuutta ja sitten haluttiin henkilöstöä sitouttaa. Siinä listautumisen yhteydessä tehtiin henkilöstöanti ja näihin tavoitteisiin ollaan kyllä päästy. Että olemme saaneet nyt semmoisia asiakkuuksia, niin kuin mistä voi, niin kuin, totta kai sitä nyt on vaikea niin kuin, tietenkin nyt jälkikäteen nyt sanoa ja tietää, että mitä nyt olisi saatu ja mitä ei olisi saatu ilmaista listautumista, mutta kohtuullisella varmuudella voi sanoa, että meillä on sellaisia asiakkuuksia, mitä emme olisi saaneet ilman sitä niin kuin listautumista. Aivan, eli se on täyttänyt niin odotukset niin sanotusti. Kyllä. Tota, vielä tuosta Javedelistä tullut yksi kysymys, niin onko miten nämä on tanssinut yhdessä on kysymys muotoiltu, onko löytynyt synergioita? Joo, toki, mutta siis totta kai nämä on niin kuin kaksi eri bisnestä, eikä meillä, niin kuin, tai siis sille, että eihän meillä mitään, se on nyt ihan päivänselvää jo silloin niin kuin aluksi, että ei ole mitään sellaisia, niin kuin, että jos ajattelee tämmöisiä perinteisiä synergioita, että karsitaan päällekkäisiä kuluja ja tämän tyyppisiä, niin nämä niin kuin organisaatiot jo silloin oli niin kuin erittäin kustannus, tai niin kuin, tämä kustannusrakenne oli niin kevyt, ettei niin kuin semmoisia. Siis sen tuli päivänselvää, ettei semmoisia, niin kuin, eikä sen tullut se, mitä lähdettiin hakemaan. Se, mitä lähdettiin hakemaan, niin oli nimenomaan se palveluportfolion laajentaminen ja erityisesti sit se ylläpitokyvykkyys. Niin. Joo. Sitten mä äsken puhuin, että puhutaan vähän näistä tavoitteista, tai kun te ette anna niitä, niin onko siinä joku syy, miksi te ette anna konkreettisia tavoitteita sijoittajille tai näkyvyyttä tuossa mielessä? Hassu, että te olette muuten tavallaan todella avoin. Teillä on palkat on julkistettu firmassa useamman kerran vuodessa ja te olette tosi avoimia. Mutta sitten sijoittajien suuntaan te olette aika suusupussa aina. Niin onko se niinku perustelu? Miksi? No, no ehkä voisi kysyä niinku vastakysymyksen, että jos me olisimme että uskotko, että meidän kurssi olisi kehittynyt sitä jotenkin niinku eri tavalla, jos me olisimme annettu nyt jotain, niinku, vaikka me olisimme annettu kuinka pilkun tarkkoja niinku ennusteita. Niin. Että voisin asiaa esittää niin kuin niinkin päin. Näinkin päin, okei. Okay. Ja tietysti me ollaan niin kuin oltu nyt listalla vasta niin kuin just reilu puoli vuotta. Joo. Että niin ei pidä vielä, vaikka teidän kurssimenestys on ollut huikea, niin ei vielä liikaa johtopäätöksiä siitä. Mutta pörssissä on tosi yleistä antaa ohjeistuksia, mutta siis koette, että se on tarpeetonta. No ainakin tässä vaiheessa. Siis totta kai sitten aikana, että me nyt taas kerran, niin me haetaan nyt niin kuin asiakastyytyväisyyttä, henkilöstötyytyväisyyttä ja sitten jos nyt näyttää siltä, että siitä on niin kuin, että se on niin kuin tarkoituksenmukaista. Okay. Niin varmaan me sitten niin teemme, mutta nyt ainakaan toistaiseksi niin kuin ei olla nyt nähty, että se olisi sitä. Joo. Minkälainen sidosryhmä sijoittajat teille on? Onko se semmoinen joukko, jonka pitää vaan uskoa ja luottaa teidän visioon ja sitten olla käytännössä laput silmillä aina puoli vuotta kerrallaan, kunnes tulee tulos, kun teette aina tarkempaa ohjeistusta?
kyllähän me nyt muuten, vaikka me nyt niin kuin tätä nyt tulevaisuuden talousohjeistusta tai lukuohjeistusta nyt ollut sen tarkemmin annettu, niin ollaan me nyt tässä yritetty olla niin kuin avoimia sijoittajan suuntaan, niin kuin me ollaan oltu tuolla Redditissä esimerkiksi, ollaan oltu nyt jo tammikuussa avattiin se. Ja meillä on kaiken näköistä sijoittajatilaisuutta. Sä oot itse Kauppalehden foorumilla muun muassa omalla nimellä. Niin, no esimerkiksi joo. Mä oon Kauppalehden foorumilla omalla nimelläni, niin vastaan kysymyksiin ja tota, noin, niin edelleen. Että kyllä me nyt yritämme olla kyllä sijoittajien suuntaan ihan yhtä lailla avoimia kuin muihinkin suuntiin. Tuossa mielessä aika ainutlaatuisella tavalla harvempi itse rantautuu tolleen nimimerkkien foorumeille varsinaisesti. On tullut kysymys, että miten tavallaan Vincit reagoisi, jos tulisi, no tämä oli muotoiltu, että uusi finanssikriisi, mutta olettaen, että yhtäkkiä tämä hirveän myönteinen markkinoita muuttuisi radikaalisti, niin mitä teidän asiakkaat siinä tilanteessa tekisi? No se, että totta kai varmaan riippuu aika paljon siitä, että mikä se kriisin luonne nyt sitten olisi. No me nyt ollaan koko ajan menty niin kuin enemmän sinne niin kuin liiketoimintakriittisten sovellusten suuntaan ja niin kuin asiakkailla siis. Ja meillä on tietysti koko ajan tämä niin kuin ylläpitopuoli niin kuin lisääntyy ja sitä kautta niin kuin sanoisin näin, että totta kai eihän me nyt mitenkään immuuneja nyt olla, jos nyt joku iso kriisi tulee. Mutta mun mielestä ne avainjutut on, että meillä on niin kuin, erityisesti ehkä näiden jatkuvien palvelujen myötä, niin todennäköisesti se impakti on, niin kuin, tulee niin kuin pidemmällä viiveellä ja just sen takia, että me ollaan niin kuin siellä kriittisissä jutuissa mukana, joita on nyt tuskin asiakkaat niin kuin alkaa alaskaan ajamaan. Ja toinen olennainen tekijä on, että me ollaan, niin kuin, no se on vähän klisee nyt sanoa, että me ollaan ketteriä, mutta meidän tapauksessa voi mun mielestä hyvällä syyllä sanoa, että me ollaan ketteriä. Oikeasti ketteriä. Niin sitten totta kai me nyt sitten reagoidaan sitten, jos jotain, että ollaan nyt ennenkin. Siis silloin vaikkapa nyt aikanaan niin kuin Nokia Mego oli meille iso asiakkuus. Ja sitten jos katsoo meidän lukuja, niin ei se näy millään tavalla meidän. Siis jos katsoo meidän liikevaihtolukujen kehitystä, niin ei se millään tavalla näy siellä, että meiltä hävisi Nokia Mego niin kuin kertalaakista niin kuin totaalisesti. Sitten me niin kuin reagoitiin siihen nopeasti ja tehtiin niin kuin muutoksia sen mukaan. Sopeuduitte. Miten teillähän tosiaan tietysti on tätä jatkuvaa palvelutoimintaa, mutta sitten toisaalta niin taitaa edelleen iso osa liikevaihdosta, vaikka että näitä avaa, niin tulla projekteista, joissa taas näkyvyys on suhteellisen pieni. Eli vaikka voisi ajatella, että markkinatilanne on tosi myönteinen, niin tässä tavallaan voisi nähdä pienen riskin sijoittajille, että jos lähtisi markkina-alta, niin teillä yhtäkkiä näkyvyys on tosi heikko. Te ette aina ulospäin ihan hirveästi tietoa kuitenkaan, että sitten voi liukukin liikevaihdosta pois aika paljon lyhyessä ajassa. Miten te hallitsette tämmöisiä riskejä? Voiko se taas tämä ketteryys ja reagointi? Niin, no se ketteryys ja reagointihan siihen sitten on se, niin kuin eikä nyt sanotaan nyt, että totta kaihan niin voi käydä, me nyt sitä tiedetä sen paremmin kuin muutkaan. Mutta siis eihän nyt niin kuin tällä hetkellä, niin kuin, että jos mä nyt ajattelen mun niin kuin päänsärkyjä tällä hetkellä, niin enemmänhän me tässä nyt kisataan nimenomaan tästä, että on niin kuin osaajapula. Okay. Että ei, niin kuin, että ei ole nyt niin kuin näköpiirissä, että tämä nyt markkina tästä jotenkin niin kuin romahtaisi. Ja sitten taas jos nyt isossa kuvassa tätä hommaa katsoo, niin vähän vaikea nyt nähdä, että niin kuin koodirivien määrä maailmassa nyt olisi mitenkään niin kuin pienemään päin, että se on enemmänkin niin kuin eksponentiaalisesti lisääntymään päin. Okei, nämä on tämmöisiä ei niin relevantteja uhkakuvia. Osaajista puheen ollen, te teitte eilen oston Kaliforniassa, tai tiedotitte siitä, niin minkä kokoluokan ostos? No se ei siis kokoluokalta ole mikään iso, eli se on niin kuin joitakin satoja tuhansia, ja se ei ollut nyt mitenkään. Niin kuin se pointti ei tietenkään tässä ollut se, vaan tässä nyt oli kaksi pointtia. Pointti yksi oli, että me halusimme nyt vahvistaa niin kuin design- ja palvelumuotoiluosaamista siellä suunnalla. Ja toinen, että me saamme sieltä erittäin hyviä asiakkuuksia, joita nyt, ääneen nyt voin sanoa Yamahan ja Kelloksen, jotka nyt saimme sitten siis tämän oston myötä nyt sitten asiakkaaksemme. Ja tietenkin nyt uskomme, että nyt sitten taas meidän niin kuin portfolio on laajempi kuin tämän ostetun yhtiön, ja sitä kautta tietenkin nyt sitten se ajatus nyt on, että me saamme nyt sitten näille asiakkuuksille sitten laajemmalla setillä tarjottua palveluita kuin aiemmin on. Mikä rationaali on olla Jenkeissä mukana? Siellä on kuitenkin palkat on paljon korkeammat koodareilla, että kustannuksia tulee, mutta minkä takia te olette siellä?
No, me ollaan nyt siellä oltu suunnilleen vuoden verran. Me lähdettiin hyvin maltillisesti liikkeelle. Ja enemmän nyt semmoisella niin kuin kokeiluhengessä, että katsotaan miltä. Siis, että olisi sitten tultu sieltä niin kuin maitojunnalla takaisin, jos olisi näyttänyt siltä. No okay. Nyt ei tosiaankaan näytä siltä, vaan nythän se on lähtenyt erittäin niin kuin hyvää. Siellä on 15 henkilöä nyt siellä tämän oston myötä. Joo, no reilu 10, joo. Ja siis, no, se on niin kuin kasvanut hyvin. Ja siinä mielessä tietenkin ollaan siihen nyt kovin niin kuin tyytyväisiä. Siis ei meillä siellä alun perin nyt ollut mitään semmoista niin kuin lähdemme nyt valloittamaan Amerikan tyyppistä niin kuin ajatusta, eikä ole nyt edelleenkään. Että nyt me ollaan edelleenkin siinä moodissa, että katsotaan miten se homma on mennyt ja se on erittäin hyvin mennyt, niin tietenkin sitten me nyt jatketaan sillä tiellä sitten, kun se verran hyvin on sujunut. Okei, eli ja sitten se tavallaan kulma, millä me siellä ollaan ja miten me erotutaan siellä. Et tietenkin se on kilpailtu markkina, mutta sitten me tullaan siellä nyt tämmöisellä niin kuin pohjoismaalaisella kulmalla ikään kuin. Siis millä tarkoitan nyt sitä, että siellä siis tämmöinen niin kuin pohjoismaalainen laatu, no se on ensinnäkin niin kuin hyvässä arvossa, jos vertaan nyt taas johonkin niin kuin teen halvalla Intiassa tyyppiseen niin kuin setupiin. Ja sitten toinen on taas kerran nyt tämän, niin kuin, että jos se on se niin kuin tavallaan asiakaskulma, niin sitten taas tämä työntekijäkulma on sitten nimenomaan myös tämmöiset niin kuin, sanoisiko nyt niin kuin hyvät ja inhimilliset olosuhteet. Siis tarkoitan sillä sitä, että siellä niin kuin se työkulttuuri on niin kuin Piilaakson suunnalla nyt sillä lailla niin kuin erittäin kova, että sitten siellä niin kuin ihmiset tekee yötä päivää hommia ja sitten se perhe-elämä jää vähän niin kuin olemattomaksi. Ja nyt me tullaan sinne sitten semmoisella niin kuin kulmalla, että jos tulet meille, niin voit elää perhe-elämääkin. Okei, niin te erotatte tämmöisellä niin kuin inhimillisellä puolella siellä. Niin, me ollaan nyt sillä kulmalla sitten saatu houkuteltua niin kuin erittäin kovia osaajia. Ja se on sitten se, millä me, no ei se, tavallaan se peruslogiikka on ihan sama kuin täälläkin, että me tavoittelemme hyvää asiakastyytyväisyyttä ja hyvää työntekijätyytyväisyyttä. Niin. Joo. Te olette täällä avannut, taas jos palataan Suomeen, niin teillä on nyt toimipaikkoja Tampereella, Turussa, Jyväskylässä ja Helsingissä ja tosiaan Savonlinnassa. Niin löytyykö näihin kaikkiin kaupunkeihin osaajia? Semmoinen korjaus, että me emme ole Jyväskylässä. Että me, se oli mun päätä. Niin, no siellä Turussa me just avasimme, eli no ehkä se mielikuva tuli nyt siitä, että me siis kilpailutimme Seinäjokea, Jyväskylää ja Turkua talven aikana. Ja niistä nyt sitten valitsimme yhden ja päädyimme silloin Turkuun. Ja Turkuun siellä on nyt toimisto on nyt juurikin vuokrattu. Ja siellä nyt sitten ensimmäiset kaverit aloittaa nyt sitten kesän aikana. Okay. Ja syy, miksi sinne menimme, no se taas nyt palaa näihin samoihin teemoihin, eli niin kuin maassa nyt vallitsee tekijäpula, ja sitä, sieltä nyt saimme sitten taas houkuteltua niin kuin lisää päteviä tekijöitä, niin sen takia sinne mentiin. Ja nyt ollaan saatu sieltä itse asiassa erittäin hyviä asiakkuuksiakin, kyllä. Joo, eli tavallaan tekijäpulaa helpottamaan siellä. Onko teille riski, että nythän on yksi, en mä tiedä, muoti, mutta trendi, että tavallaan firmat ostaa sisäisiä koodariresursseja, esimerkkinä nyt Inderes, johon on entinen siililäinen rekrytty tänne, meidän koodari Juu, joka myös usein näkyy meidän lähetyksissä, niin näkyykö teillä tämmöinen, että firmat ostaa itse teidän koodarit vai itselleen, tai sisäiseen kehitykseen kaikki? No, en mä nyt sanoisi, että se nyt näin trendinä näkyy, että joo, no jotain yksittäisiä tapauksia voi olla, mutta sitten sekin on, ehkä sekin on sitten, tai siinä niin kuin enemmän nyt ne, mitä itselle tässä on tullut vastaan, niin se ei ole niin kuin työtä, joka on meiltä pois, vaan sitten se on enemmän nyt semmoista niin kuin täydennys. Siis eli, että asiakas haluaa niin kuin ehkä, siis että on tämmöisen perusvaihtoehto, että asiakas teettää kaiken koodaamisen jossain muualla ja keskittyy niin kuin omaan ydinliiketoimintaansa, tai sitten asiakas haluaa pitää ihan niin kuin jotkut tietyt niin kuin jutut itsellään. Ja sitten se käytännössähän se generoi sitten niin kuin lisää hommia sitten meidän tyyppisille toimijoille. Että en mä sitten niin kuin mitenkään uhkana kyllä nyt näe. Että vaikka tavallaan firmat ostaisi teidän osaajia pois, helpottaako se itse asiassa jopa teille ostamista, kun sitten siellä talossa on ainakin joku ammattitaitoinen henkilö, joka osaa niin, varmasti no tietää, mitä on, haluaa. Niin, juurikin näin. Että se on enemmänkin niin kuin noin päin, että sitten se jossain tapauksessa sit se yhteistyö on niin kuin helpompaa kuin niin. No kuitenkin, mutta en mä sitten minä uhkana kyllä nyt näe. Okei. Sitten mä haluan kysyä vielä tähän loppuun. Me ollaan reilu puoli tuntia tässä puhuttu, niin ihan muutamia kysymyksiä, mutta teidän
osake on ainakin meidän näkemyksen mukaan hyvin korkealle arvostettu, sen kertoimet huitelee paljon korkeammalla kuin verrokkien, niin miksi te ette tee enemmän yritysostoja teidän korkeasti arvostetulla osakkeella? No ensinnäkin, niin kuin tiedät, niin mä en tässä nyt ota mitään kantaa nyt meidän niin kuin osakekurssiin, että onko se nyt sitten korkea vai matala tai jotain siitä väliltä. Tämä oli vähän tällainen ansa, no, että jäänyt siihen. Joo, no sitten niin kuin mitä nyt tulee tähän niin kuin yritysjärjestelyihin, no ei se ole meille nyt mikä, tietenkään mikä itse tarkoitus ole, mutta sitten, että no me nyt eilen viimeksi teimme sellaisen, että... Mutta se oli ensimmäinen, sitä, minkä teitte, kun olitte sen listallisen jälkeen kuitenkin. Te olette olleet aika maltillisia näiden kanssa. Se itse asiassa pitää paikkaansa. Me olemme yhden tällaisen tehneet jo tässä välissä. Okay. Mutta sekin nyt oli tämmöinen hyvin pieni. Okay. Se ei nyt ollut, että se ei nyt missään niin kuin luvuissa nyt sinänsä näy. Mutta siis nyt me ollaan tehty siis tämmöisiä täsmä niin kuin osaajahankintoja nyt niin kuin muutamia. Ja ei tarkoita sitä, että me pitäytyisimme vaan sellaisissa, mutta ei myöskään tarkoita sitä, että ei meillä ole mitään... Niin kuin, niin kuin tarvetta nyt tehdä yritysostoja, ettei me olla niin kuin, ei me niin kuin nähdä sitä nyt minä sellaisena niin kuin itsetarkoituksena. Et sitten okay. Totta kai jos se nyt puoltaa paikkaansa, niin tietenkinhän se on sitten niin kuin vaihtoehto siinä, missä muut. Eli olisitte valmis käyttämään omaa osaketta silloin valuuttana näissä ostoissa? Joo, kyllä se on totta kai niin kuin yksi vaihtoehto. Okei, eli suhtaudutte pragmaattisesti näin. Tähänkin yllättäen suhtaudun. No se ei tavallaan, joo, se heijastuu tässä koko ajan läpi. Te löydätte silti tai koette, että löydätte edelleen edullisia kohteita, vaikka tuo markkina on noin kuuma. No joo, no se on niin. No juurikin näin, että sen takia tässä nyt on koetettu nyt olla nyt pitää niin kuin jäätä hatussa, että nyt tämä markkina niin kuin tosiaankin tuntuu olevan sillä saralla nyt niin kuin aika lailla kuumentunut. Ja sen takia nyt ehkä nyt on niin kuin parempi nyt vaan olla ihan niin kuin rauhallisesti, kun nyt ainakaan suin päin nyt säntätä mihinkään. Niin kuin. Joo. Ihan tähän loppuun haluan vähän vielä tuosta teidän henkilökulttuurissa tosiaan, että sä uskot, että se toimii. Monta työntekijää teillä on tällä hetkellä? Meitä on nyt 350. 350 ja se kasvaa aika nopeasti, niin uskot, että radikaaleja muutoksia taitte tehdä se, että se kestää isommankin koko luokan yrityksen? Joo, ei. Siis maailmastahan löytyy paljon esimerkkejä, jos on niin kuin tuhansia ihmisiä niin kuin vastaavan tyyppisissä niin kuin kulttuurimalleissa. Että eihän se, niin kuin, no vaikka nyt heitän sulle tässä niin kuin Googlen, että en nyt ole Googlella ikinä ollut, mutta siis käsittääkseni Googlekin nyt on aika lailla niin kuin vapaa kulttuuri. Että ei sen, en mä niin kuin sitä nyt näe ollenkaan niin kuin minä juttuna, että meidän pitäisi nyt jotenkin tätä niin kuin kulttuuria tai toimintamallia sen takia muuttaa, että me kasvamme isommaksi. Okei, se ei ole siis tulen alla. Miten haluan vielä kysyä lopuksi teidän nimestä? Vincit on latinaa ja se tarkoittaa... Valloittaa, voittaa. Valloittaa, voittaa. Koetko sä, että tämä jatkuu nyt hamaan tulevaisuuteen asti teidän ainutlaatuisella mallilla, niin voittaminen ja valloittaminen? No, hamaan tulevaisuuteen. No siis sanotaan nyt, että kyllä me nyt ihan luottavaisia olemme tulevaisuuden suhteen, että emme nyt siitä ole huolissamme. Siitä kannetaan tätä nimenmukaista arvoa. Ihan tähän loppuun vielä haluaisin kiittää yleisöä jo tässä vaiheessa, mutta haluatko vielä loppuun pitchata Vincit, että miksi Vincit on hyvä sijoituskohde muutamilla lauseilla? No meillä on uniikki toimintamalli, eli tämä niin kuin johtamismalli on meillä uniikki itseohjautuvuuteen perustava. Ja sitten meillä on, sanoisin, uniikki asiakaslupaus, joka on siis tämä 100% asiakastyytyväisyystakuu. Ja me erityisesti satsaamme siis asiakastyytyväisyyteen ja työntekijätyytyväisyyteen. Ja näihin me uskomme, että nämä on nyt ne pitkällä tähtäimellä niin kuin asiat, jotka kantaa nyt erilaisissa markkinatilanteissa. Vielä pakko kysyä, onko tämä sellainen slap in the face kaikille niille toimitusjohtajille, jotka on hirveän numeroiden perään ja tavoittelee vaan mahdollisimman korkeat kannattavuutta asiakastyytyväisyyksien kustannuksella? Te osoitatte, että tämmöinen malli toimiikin paljon paremmin loppupeleissä bisnesmaailmassa. Niin, no ei meillä nyt tietysti mikään, että kukin tekee niin kuin tykkää, mutta tämä on, nyt se, niin, tämä on nyt se meidän tyyli, että me nyt satsaamme niin kuin, tai enemmän, tai mun mielestä nyt tuntuu niin jotenkin sellaista luonnolliselta, että jos sä nyt satsaat asiakastyytyväisyyteen, asiakkaat on tyytyväisiä, niin siitä, että sitten ne luvut on niin kuin seuraus siitä. Aivan. Ja sitten siinä helposti käy niin, tai mä nyt kuvittelisin ja me kuvittelemme, että käy niin, että jos liikaa kääntää sen sitten siihen niin kuin toisinpäin, niin sitten siitä tulee sellaista väkisin tekemistä ja sitten se alkaa väkisin näkyä sit siinä lopputuloksessakin. Aivan. Teillä on siis hyvä tiukka fokus tuossa tyytyväisyydessä. Hei, kiitos Tomi. Mä haluan kiittää tosi mielenkiintoisia vastauksia ja täytyy myöntää, että Vincit on myös todella mielenkiintoinen yhtiö. Jo pelkästään tuo kulttuuri tekee teistä todella mielenkiintoisen
ehdottomasti seurata. Ja tuota, haluan kiittää tässä vaiheessa yleisöä. Meillä oli hyvä tiivis yleisö katsomassa koko ajan. Iso kiitos siitä teille kaikille. Toivottavasti viihdytte tämän melkein 40 minuutin ajan tässä. Ja kiitoksia paljon sulle. Joo, kiitos. Ja tuota, toivottavasti tuu tänne joskus uudelleenkin grillattavaksi. Joo, joo, ei ollut niin paha, että voin tulla. Ei ollut tällä kertaa liikaa. Hyvä. Hei, iso kiitos sulle. Kiitos.